Joo, eli katsotaanpa kotiautomaatioihin vähän lisää hommaa. Ja olen sitten ajatellut semmoisen jutun kanssa, että se on ollut jo pitkään mielessä, että kun mulla on tuo Graffordin ovi ja Graffordin ovikoneisto, ja sitten siinä on ongelma, että toinen kaukossa ei enää toimi, ja toisestakin nyt yksi nappi jumii silleen, että se sitten syö batteria, sekään ei toimi kunnolla, niin piti alkaa keksiä joku keino siihen, että miten tuota autotalliovea voisi muutenkin aukasta, kuin pelkästään siitä painonapista, mikä on tuolla sisällä. Ja kotiautomaatilla se pitäisi onnistua. Eli tuosta napataan, niin ovi auki. Ja lähdetäänpä kattoon sitten seuraavaksi, että miten se on toteutettu. Eli mä aukasin tämän painokatkaisijan. Tämä on tämmönen ihan tavallinen kytkin vaan. Eli tuolta kun painaa tuota kytkintä, niin kytkee nuo johtimet yhteen. Ja sen avulla sitten voi ja se ohjaa tuota ovikoneistoa. Ja siitä se ajatus sitten lähti. Sitten vastaan tuli tämmönen Sellyn, onko tämä nyt 1PM, ja tämähän olikin semmonen laite, että tämä pystyy toimimaan joko ihan 230 tai 12 voltilla. Ja tuolla puolella on sitten DC-puolella 10 ampeerilla, että se kestää 10 ampeeria tai 30 volttia. Niin laitetaan tämä. Tämän avulla se ohjaustuu. Ja 12 voltin virtalähe. Saadaan tuota katossa, niin mulla on tuolla pistorasia kahdelle. Niin otetaan siitä tuo toinen puoli. Toki tämähän nyt kestää se 230kin, mutta laitetaan se nyt tuolle 12 kuitenkin. Joo, eli täällä Sellyn kytkentäohjeessa on tolle, että 12 volttia tuohon 12 volttiin ja maatuohon ja 0 ja 1 niin on sitten se kytkentä tossa. Jees. Tehdäänpä tolleen. Erillistä katkaisijaa tähän ei tuu nyt, koska mä haluan sen vaan ohjata tuolla puhelimella. Ja sitten me tarvitaan tähän se kytkintieto, eli että ohjataan sitä kytkintässä. Ja sehän on tämä johto tässä. Niin sieltä pitäisi kaksi nappaa löytyä sitten. Meipä puran sen tuolta alas. Joo, eli tässä johassahan täytyy olla kaksi. Ja tästä nyt laitetaan sitten silleen, että se kytketään rinnalle tuo sellytään. Jees, onhan tämä värikoodi, tämä on nelinapainen johto. Kun me katsottiin tuo katkaisi, niin se on musta ja punainen, joka oli kytkettynä. Eli musta ja punaisen rinnalle laitetaan sitten tuo sellö. Näin. Noin. Ja testataanpa toimiiko. Nyt napista ovi lähtee aukeaa. Ovi menee kiinni. Ja sitten sellyä ohjataan siten, että tämähän tietenkin pitää parittaa ensiksi puhelimeen, eli samalla heikko miten mä olin tehnyt siinä EM3 kanssa. Ja sitten täältä vaan otetaan asetettu painonappi ja niin. Tällä lailla tää on mahdollista tehdä tämmöiseen versioon, eli tommoseen ovikoneeseen
on mahdollista laittaa tämä autotallin oven aukaisu sitten. Näin. Ei mulla tällä videolla tämän kummempaa, että ohje on, tai tämä nyt ei ole mikään ohje, jos ette tiedä mitä teette, ottakaa sähkeri töihin. Ja tämä nyt on vain minun esimerkki siitä, että miten tämmöinen voidaan toteuttaa. Ja eipä siinä oikeastaan muuta, että ei se ole hyviä automaatio, kotiautomaatiorakenteluhetkiä itse kullekin. Ja se on heikun keiku ja palataanpa taas seuraavalla videolla aiheeseen.